Tervetuloa Turun Fabrikin Freedom webinaariin. Minä olen myyntineuvottelija Outi Lybert. Tässä vieressäni on Samuli Valtonen, projektiinsinööri. Iltapäivää. Sekä illan moderaattorin toimii Helena Höbrun-Lainen. Moi moi. Ohjelma etenee siten, että käymme Fabrikin aluetta ja palveluja läpi, sillä linjoilla saattaa olla henkilöitä, jotka eivät vielä tunne aluetta tarkemmin. Sen jälkeen tutustumme itse taloon ja asuntoihin. Tässä vaiheessa muistuttaisin, että kuvamateriaali on tehty suunnitteluvaiheessa ja muutoksia voi vielä matkan varrella tulla. Kuulette sisustusteemoista sekä YIT Plus-palvelusta. Kerron myös, miten voit varata haluamasi asunnon. Olkaa aktiivisia ja kirjoittakaa chattiin kysymyksiä. Me pyrimme vastaamaan parhaamme mukaan. Tästä sitten jatkaakin Samuli. Ole hyvä. Kiitos, Outi. Katsotaan ensiksi, missä Frida sijaitsee. Frida kuuluu Fabrikin alueeseen, joka sijainti on Tampereentien ja Ykköstien alkupisteessä Lokoman vieressä. Rautatieasemalle on reilu 0,5 kilometriä ja linja-autoasemalle myös alle 0,5 kilometriä. Keskustan palvelut löytyvät läheltä ja Lokoman viereen valmistunut kävelysilta on lyhentänyt matkaa entuudestaan. Kauppatorille on vajaa kilometri. Yliopisto ja ylioppilaskylä kävelymatkan etäisyydellä. Viereen suunniteltu elämyskeskusta, mutta sen etenemisestä ei ole varmuutta. Tässä näette havainnekuvaa koko alueesta. Alueen arkkitehtinä turkulainen tunnettu Schauman arkkitehdit. On sekä hienoa että myös harvinaista, että voidaan tehdä uudistuotoa näin keskustaan, joka kuitenkin toimii omana itsenäisenä asuinalueena. Alue on alun perin VR:n vanha konepaja-alue, josta se on luopunut. Ja nyt siihen on tulossa uusi tasokas asuinalue Turun keskustaan. Frida näkyy osoittamassani paikassa. Suunnittelussa on haettu alueelle ominaista arkkitehtuuria, josta tunnistaa. Rätäläpäin näkyvissä taloissa on valokehikot, jotka monet varmasti on huomanneetkin. Ja taakse on tulossa vielä paljon. Tällä hetkellä rakennetaan ensimmäisen korttelin viimeisiä taloja. Näiden jälkeen siirrytään seuraavan korttelin Veturikadun toiselle puolelle. Ja niin kuin aikaisemminkin jo mainittu, alueella loistavat liikenneyhteydet ja palvelut lähellä. Fridan läheisyydestä löytyy monipuolisia palveluita. Lähellä on kouluja ja päiväkoteja, kuten Raunistulan koulu ja Kastun päiväkoti. Läheisyydestä löytyy myös eri ryhmien kauppoja, esimerkiksi K-Market Tampereentia. Aivan Fridan vieressä on kulttuurikeskus Logomo, jossa on myös ravintola Logomo Kitchen. Ja muitakin ravintoloita lähellä on, kuten ravintola Noetta ja Subway. Tietenkin Logomon sillan toisella puolella on kaikki keskustan lukuisat palvelut. Myös kuntosali M&M löytyy kävelymatkan päässä. Kuvassa Fabrikin asunto-osakeyhtiöt. F-alkuisia nimiä ensimmäisessä korttelissa ja jatkuu seuraavassa korttelissa Veturikadun yläpuolella G-alkuisina. Logomo-silta näkyy hahmotelmana Logomon alapuolella. Ja Frida on esitetty sinisellä palkolla kuvassa. Alue on aloitettu 2016 Fortunasta ja jatkettu Vaanukatua pitkin. Nyt valmiina 7 yhtiötä Framin noin 500 asuntoa. Rakenteella Facto Fiamme Felicia sekä alueen vieraspysäköintihalli Tenderipuiston alapuolella. Seuraavaksi lähtee käyntiin Freya ja Frida. Frida Logomon päädyssä, josta tulee avautumaan näkymät sekä puiston suuntaan että Logomoon. Puisto rakentuu alueen mukana. Toinen vaihe Veturikadun toisella puolella. Koko alueelle tämänhetkisen tiedon mukaan noin 1400 asuntoa ja reilu 700 autopaikkaa. Koko alueen valmistuminen kestää tämänhetkisen arvion mukaan vielä 10-15 vuotta. Työt keskittyvät vähän ajan päästä Veturikadun toiselle puolelle Veturikadun alapuolisen alueen valmistuessa. Tässä näkyy tarkemmin Frida sekä viereinen Tenderin puisto ja naapuritaloyhtiöt. Frida esittämässäni paikassa. Fridan piha-alue avautuu naapuri Freijan suuntaan ja sieltä on kulku Veturikadulla.
Vieressä oleva Tenderin puistoa halkoa Povetsan polku, jonka varrelle tulee oleskelu-, peli- ja piknikalueet. Tutustutaan sitten tarkemmin itse Fridaan ja sen asuntoihin. Visuaaliointikuvassa Frida etualalla ja Freija näkyy taustalla. Tässä edessä konepaja auki on Logoman edustalla ja vieressä Tenderin puisto. Isoissa ikkunissa konepaja aukeille päin näkyy sisäänkäynti Fridassa sijaitsevaan toimistohuoneistoon. Parvekkeet Logoman ja Tenderin puiston suuntaan ovat lasitettuja ja Logoman puoleiset päätyparvekkeet aukeavat kahteen suuntaan. Parvekkeita kiertävä kehysrakenne toimii samalla toisen kerroksen parvekkeiden kaiteena antaen näkösuojaa alimmille parvekkeille. Taulukossa näkyy perustietoja Fridasta. Fridassa on 6 kerrosta, 45 asuntoa, yksiöistä kolmioihin ja koko luokasta 27 neliötä 69 neliön. Asunnoissa on lasitetut parvekkeet tai ranskalaiset parvekkeet. Frida sijaitsee omalla tontilla ja autopaikat myydään erillisinä osakkeina. Fridan arvioitu valmistuminen on joulukuussa 2023. Pihakannella oleva oleskelualue yhdistyy pian rakenteella alkavaan Freijan pihakanteen. Fridan valmistusta tulee myös kortteli valmiiksi ja piha-alueet muodostavat yhteisalueen, joka on taloyhtiöiden yhteiskäytössä. Tässä kuvassa nähdään taloa toiselta puolella. Pääsisäänkäynti näkyy Veturikadun varrella, josta myös on ajo Fridan parkkihalliin. Pihakansi Freijan välissä ja siellä sijaitsee myös toinen sisäänkäynti Fridaan. Etualalla näkyvällä kaiteella Frida on erotettu konepaja-aukiosta. Kuvassa olevasta pohjoisnuolesta nähdään tarkemmin ilmansuuntia. Kulkutalo on punaisen nuolen kohdalla kadun puolella. Ajoautohalliin tapahtuu sisäänkäynnin vierestä sinisen nuolen kohdalta. Ajolinja on erotettu kaiteella kulkureitistä. Fridan autopaikat näkyvät harmaalla merkitystä alueesta. Suurin osa on Fridan hallissa, yksi paikka sijaitsee kuitenkin Freijan hallin puolella. Viidellä autopaikalla on kaapeloitu valmius sähköauton latausasemalle. Tästä ensimmäisestä kerroksesta löytyvät myös irtaimistovarastot, joista osa sijaitsee väestön suojassa, kuivaushuone sekä muita yhtiön tiloja, kuten tekniset tilat. Autohallin välittömässä läheisyydessä Veturikadun varrelta löytyvät polkupyörävarasto, jossa myös polkupyörien huolto ja pesupiste sekä jätehuone. Logoman puolella tässä ensimmäisessä kerroksessa näkyy myös toimistohuoneista sosiaalitiloinen, ja kulku sinne tosiaan on Logoman puoleiselta sivulta. Toisesta kerroksesta on kulku myös pihakannen oleskelualueelle punaisen nuolen kohdalta. Lasitetut parvekkeet ovat suurimmaksi osaksi kaakkoon ja lounaaseen. Puiston puoleisen parvekkeen lattiat ovat laatoitetut. Kuvassa on esitetty värikooden erilaiset huoneistotyypit ja ilmansuunnat näkyvät tässäkin kuvassa oikeassa alareunassa olevasta nuolesta. Seuraavissa kuvissakin löydätte ilmansuunnat suunnilleen samasta kohdasta. Kerrokset 3-6 ovat samanlaisia. Erona toisen kerroksen kulmahuoneisto oikeassa yläreunassa, jossa on alempaan kerrokseen verrattuna sauna ja erillinen eteinen. Katsotaan sitten asuntopohjaa tarkemmin. Aloitetaan pienimmästä asunnosta. Pohjapiirroksen lisäksi kuvassa on kerrospohja, josta selviää, missä kohtaa kerrosta asunto sijaitsee. Muistutuksena tässä kohdin, että Veturikatu sijaitsee kerrospohjan vasemmalla puolella, Logoman alapuolella ja Tenderipuisto oikealla. Nämä ovat myös esitetty kerrospohjan vieressä. Piirustusmerkinnöstä voisin sen verran mainita, että valkoisella esitetyt kalusteet ovat kiintokalusteja, jotka asennetaan rakennusvaiheessa. Katkoviivalla esitetyt ovat arkkitehdin esimerkki huonekalujen sijoittelusta, kuten pöydän ja sängyn mallipaikat. Pinolla katkoviivalla eteisessä ja kylpyhuoneessa näkyy alaslasketut katot. Tässä hyvin suunniteltu yksiö. Paljon säilytystilaa eteisessä, jonka jatkeena on keittiö. Tila löytyy myös pienelle ruokapöydälle. Asunnossa ranskalainen parvi. Asunnot ovat samanlaisia kaikissa kerroksissa.
Tässä havainnekuva 27-neliöisestä asunnosta. Asunnossa tilavakeittiö, joka jatkuu eteisen kaapistoina. Yksi etän tarjolla talossa useampia. Näistä saman kokoluokan asunnoista voi jokainen valita mieleisensä. Tässä asunnossa on lasitettu parveke tenderipuiston suuntaan. Kuvassa näkyy äsken mainittu parveke olohuoneen jatkona. Tässä viimeinen yksiötyyppi, asunnossa 29 neliötä. Jokaisessa kerroksessa lasitettu parveke logomon suuntaan. Isot ikkunat tuovat olohuoneeseen valoa asuntoon. 36,5-neliöisessä kaksiossa on avautuminen myös logomon päin. Säilytystilaa löytyy sekä eteisestä että makuuhuoneesta. Makuuhuoneeseen on kaksi liukuhuoneellista sisäänkäyntiä sekä myös tila pienelle työskentelypisteelle. Tässä havainnollistettu makuuhuonetta, kulkumakuuhuoneeseen sängyn molemmilta puolilta. Tämä kaksio sijaitsee Veturikadun ja Pihavaan puoleisessa kulmassa. Ikkunat ovat kahteen suuntaan ja ranskalainen parveke Veturikadulle päin. Makuuhuoneessa on myös tässä kaksi liukuovea sekä säilytystilaa. Tämä kuva on keittiön suunnalta olohuoneeseen päin. Ja tässä näemme taas olohuoneesta keittiö ja makuuhuoneen suuntaan. Tilava kaksio vaatehuoneella. Keittiö sijaitsee eteisen vieressä ja aukeaa toiselle puolelle avarasti olohuoneeseen päin. Erotuksena siinä on noin metrin korkoinen seinäke kalusteiden takana. Olohuone jatkuu tenderipuistoon päin koko asunnon levyisenä parvekkeena. Keittiöstä olohuoneeseen ja parvekkeelle. Keittotason vasemmalla puolella on jääkaapin paikka. Makuuhuone näkyy hieman kuvan oikeassa laidassa. Jääkaappi siis sijaitsee seinäkkeen takana. Keittotaso jatkuu niemekkeenä vasemmalle. Parveke on selän takana. Tehokkaasti suunniteltu kolmeen suuntaan aukeava kaksio. Olohuone jatkuu lasitetulla parvekkeella lounaaseen ja reunimmaisena parvekkeena lasitus myös toisella sivustalla. Myös makuuhuoneessa ikkunat kahteen suuntaan. Kunnolla tilaa ruokapöydälle sekä hyvät oleskelutilat. Tehokas toisen kerroksen 52-neliöinen kolmio. Reilusti säilytystilaa makuuhuoneessa sekä iso parveke tenderipuiston suuntaan. Edellisen kolmion päällä on 7 neliötä suurempia kolmioita. Kolmiossa kahteen suuntaan avautuvat ikkunat. Asunnossa oma sauna ja kuten myös edellisessä iso parveke puiston suuntaan. Jääkaapin vieressä keittotaso jatkuu niemekkeenä. Parveke näkyy taustalla. Kuva olohuoneesta keittiön suuntaan. Makuuhuoneet ovat oikealla. Tältä parvekkeelta hienot näkymät tenderipuiston ja puiston toisella puolella hahmettuu jo aikaisemmin rakennettuja taloyhtiöitä. Tälle parvekkeelle mahtuu hienosti sohvaryhmä sekä on tilaa myös ruokailupaikalle. Tilava saunallinen kulmahuoneisto. Tässä kolmiossa neliöitä on 69. Hieno keittiö, jossa saareke. Tilaa isolle ruokapöydällä. Kolmiossa myös erillis WC sekä oma sauna, jonka voi halutessaan muuttaa myös vaatehuoneeksi. Koko asunnon levyinen iso kahteen suuntaan aukeava parveke jatkaa olohuonetta logomon suuntaan. Avonainen oleskelutila ja keittiö. Saarekkeen alapuolelle mahtuu esimerkiksi baarituolit. Tässä avautuu oleskelutila keittiöstä päin. Vielä kyseisen asunnon parveke. Voisimme ottaa kysymyksiä tässä kohdin. Helena, onko linjalle tullut kysymyksiä? Täällä on muutamia kysymyksiä, joo. Eli aloitetaan tällaisesta, että milloin talon piha-alue kautta tenderin puisto valmistuu? Talon piha-alue valmistuu riidan valmistumisen yhteydessä lähtökohtaisesti ja tenderin puisto rakentuu korttelin rakentumisen edetessä.
Miten korkea talo on suhteessa Vaunukadun taloihin? Riidassa on 6 kerrosta ja Vaunukadulla on sekä 6 että 8 kerroksisia eri portaittain olevia eri korkuisia ja Frida suhtautuu Vaunukadulla oleviin 6 kerroksiin rappujen korkeusasemaan hyvin pitkälti. Sitten täällä on pari kysymystä naapuritaloyhtiöihin liittyen, niin yhdistän ne tässä. Eli milloin se naapuritalo Freja valmistuu ja sitten on, että milloin viereiset talot valmistuvat, miten paljon rakentaminen haittaa asumista? Freja valmistuu loppuvuonna 2023 ja tällä hetkellä rakenteilla olevat valmistuvat tämän vuoden loppupuolella. Freja valmistuu todennäköisesti hieman ennen Fridaa, joten Fridan asumista eivät näiden rakentaminen oikeastaan tule haittaamaan. Sen jälkeen taas rakentaminen keskittyy Veturikadun yläpuolelle ja painottuu oikeastaan kokonaan sinne, jolloin asumishaitta Fridassa myös on hyvin vähäistä. Muita kysymyksiä ei ole vielä tullut, mutta laittakaa niitä vaan tulemaan, jos jotain tulee myöhemmin mieleen vielä. Selvä. Outi jatkaakin tästä. Kiitos Samuli. Ja minä jatkan sitten sisustusteemoista. Friidan asuntoihin on mahdollisuus valita materiaalista 3 eri sisustusteemasta. Kuura, usva, hehku, jotka ovat sisustussuunnittelijan valmiiksi miettimiä kokonaisuuksia ja ne sisältyvät asunnon hintaan. Sisustusteemat näkyvät keittiön kalusteissa, parketeissa, kylppäreissä ja erityisesti väreissä. Kuurakeittiössä on valkoiset kaapinovet ja tumma laminaattitaso ja valkomatta lakattu saarniparketti. Kylppärissä on vaaleat kaapeet. Usvakeittiössä on vaalean harmaat kaapinovet, vaalea terrazzo laminaattitaso ja valkomatta lakattu tammiparketti. Ja kylppärissä on harmaat kaapeet. Hehkukeittiössä on mustat punsukuvioiset kaapinovet, vaalea marmorikuvioinen laminaattitaso ja valkomatta lakattu saarniparketti. Ja tässä kylppärissä on valkoiset seinälaatat ja tumman harmaa lattia. Teemoja ja materiaaleja on mahdollista sekoittaa keskenään ja näin ollen luoda oman näköinen koti. Voit esimerkiksi ottaa kylppärin värit yhdestä teemasta ja keittiön kaapistot toisesta teemasta. Teemojen materiaalin lisäksi on muitakin vaihtoehtoja, esimerkiksi keittiön kalusteisiin, välittöiloihin ja laattoihin. Materiaaliesite löytyy myös Fridan nettisivulta, josta pääset katsomaan tarkemmin hintaan kuuluvia materiaaleja. Silloin on myös mahdollisuus tilata muutostöitä omien toiveiden mukaisesti. Seuraavaksi Helena kertoo YIT Plusasta. Kiitos Outi. Mä olen tosiaan myyntiassistentti Helena Höglundlainen ja esittelen teille nyt YIT Plus-palvelua. Mä kerron teille, mikä on YIT Plus ja mitä hyötyä siitä on sekä uuden kodin rakennusaikana kuin myös sit asumisenkin aikana. YIT Plus-palvelun saat tunnukset heti kaupanteon jälkeen ja se toimii tietokoneella, tabletilla ja älypuhelimella. Voidaankin katsoa, mitä kaikkea YIT Plusasta löytyy. Eli YIT Plusasta löydät asuntoosi liittyvät dokumentit ja siellä voit tehdä myös kotisi sisustus- ja materiaalivalinnat. Sieltä löydät kaikki kutsut ja tärkeät tiedotteet. Voit myös tehdä huoltopyynnöt suoraan huoltoyhtiöön ja olla yhteydessä isännöitsijään. Lisäksi voit viestiä naapureiden kanssa Plussan keskustelupalstan kautta. Tämän lisäksi Plussasta voit tilata myös erilaisia palveluita arkea helpottamaan. Nyt voidaankin seuraavassa katsoa tarkemmin, miltä YIT Plus näyttää. Niin tältä näyttää YIT Plussan oma studio, missä pääset kokeilemaan tulevan kotisi eri sisustusteemoja ja materiaalivalintoja 3D-mallin avulla. Täällä voit tehdä myös oman kotisi sisustus- ja materiaalivalinnat. Nämä valinnat jää sinne talteen ja voit niitä tarkastella ja muokkailla annetun aikataulun puitteissa ennen lopullista hyväksymistä. Tarvittaessa toki meidän muutostyöasiantuntija on apuna. Seuraavaksi nähdään, millä tavalla YIT Plus palvelee rakentamisen aikana. YIT Plusassa on aikajana, mikä näkyy tässä vasemmassa kuvassa. Aikajanalle tulee kaikki tärkeät päivämäärät, milloin tapahtuu mitäkin. Sieltä löytyy esimerkiksi ajankohdat kokouskutsuihin, työmaavierailuihin ja materiaalivalintojen hyväksymisaikatauluihin. Lisäksi työmaa kertoo täällä kuulumisia kuvin ja sanoin talon rakentumisesta.
Sitten tutustua vielä meidän palvelutoriimme. Plussassa on oma palvelutori, jonka hyöty konkretisoituu sitten muuttohetken lähestyessä ja jatkuu siitä eteenpäin. Palvelutorilta löytyy paljon erilaisia hyödyllisiä arjen palveluita muuttopalveluista siivoukseen. YIT on neuvotellut hinnat ja asiakasedut valmiiksi YIT:n asiakkaille. Kannattaakin ottaa YIT Plus käyttöön heti, kun saa siihen rekisteröitymiskutsun kaupanteon jälkeen. Kiitoksia. Tässä oli mun pieni tietopaketti YIT Plusasta ja Outi jatkaakin tästä sitten taas. Kiitos Helena. Jos kiinnostuit Fridasta, niin katsotaan seuraavaksi, miten voit edetä. Ennakkomarkkinointi on alkanut ja tiedot on julkaistu nettisivuille. Varaaminen alkaa kotipiiriläisille jo huomenna 9:00. Sähköpostisi saamasi ennakkovarauslinkin kautta näin tarjoamme kotipiiri-rekisteriasiakkaille parin päivän etumatkan ennen kuin varaaminen alkaa julkisesti netissä perjantaina 27.5. Löydät Fridan asunnot nyt jo klikkaamalla yit.fi/Frida ja tästä punaisesta tutustu asuntoihin -painikkeesta pääset asuntolistaukseen. Rajausehtoja voi määrittää yläosasta ja oikealla olevasta punaisesta nuolipainikkeesta avautuu kyseisen asunnon tarkemmat tiedot. Nuolipainikkeesta avautuu tällainen sivu, josta löytyy pohjapiirustus, hintatiedot ja vastikkeet ynnä muuta tarkempaa tietoa asunnosta. Ja sitten vielä sinisistä iistä avautuu lisätietoja. Jos haluat juuri tietyn asunnon, niin kannattaa olla liikkeellä heti, kun varaaminen alkaa. Hyvä muistaa, että varaaminen on maksuton, eikä se vielä sido mihinkään. Mikäli saamasi varauslinkki ei jostain syystä toimi tai et vielä kuulu kotipiiriin, niin kirjoita selaimeen osoitekenttään yit.fi/varaa-Frida. Jos olet sivulla ennen 9:00, niin muista päivittää sivu uudestaan, sillä varauspainikkeet avautuvat vasta silloin. Nettisivulta näyttää tällaiselta, kun varaaminen alkaa. Valitse ensin listalta haluamasi asunto ja paina varanappulaa. Ja täydennä yhteystietosi lomakkeelle, saat vahvistuksen sähköpostiisi. Jos kuitenkin haluamasi asunto on jo ennakkovarattu, niin kannattaa liittyä jonoon. Saat tietoa sähköpostisi, millä siellä olet, ja ilmoitamme, jos varausvuoro tulee sinulle. Voit jo nyt tutustua kaikkiin asuntoihin nettisivuilla. Vaikka Fridasta ei nyt löytyisikään sopivaa asuntoa, ja tarvitset jatkossa saada ensimmäisenä tiedon, kun YIT on aloittamassa uusia taloja Turkuun, niin kannattaa liittyä kotipiiriin. Mene osoitteeseen yit.fi/kotipiiri ja täyden lomakkeeseen pyydetyt tiedot mahdollisimman laajasti. Ennakkovaraaminen tosiaan tapahtuu nettisivujemme kautta, joten tuossa edellä jo kerrankin, ja mikä on hyvä muistaa, voit ihan rauhallisin mielin varata asunnon, vaikka kaikki ostopäätökseen vaikuttavat tekijät eivät olisikaan itselläsi vielä täysin selviä. Sillä ennakkovaraus ei ole sitova, eikä tule varausmaksua maksettavaksi. Ennakkovarausvaiheessa onkin hyvä sitten selvitellä kaikki ostopäätökseen vaikuttavat asiat, kuten esim. Rahoitus, sisustusteemoja, mahdolliset muutostyöt, ja mitä onkaan itsellä mielessä. Infoamme varaajia sähköpostilla aikataulun etenemisestä kuukausittain. Ja kun pääsemme kaupantekovaiheeseen, olemme yhteydessä varaajiin ja käymme läpi asunnon yksityiskohtia. Ja sen jälkeen tuleekin sitten tehdä lopullinen päätös varaamassa asunnon suhteen. Ja jos etenee kaupoille, niin silloin viikon kuluessa kauppakirjan allekirjoittamisesta erääntyy maksettavaksi kauppahinnan ensimmäinen erä, joka on normaalisti 20% asunnon velattomasta hinnasta. Ja loput kauppahinnasta tulee maksettavaksi vasta valmistumisen yhteydessä. Palvelemme teitä mielellämme henkilökohtaisesti, mutta pystymme myös palvelemaan sähköisesti kaikissa kaupan vaiheissa. Turun asuntomyynnissä teitä palvelee minä, Outi Lilberg, sekä Arto Ruohola. Olkaa meihin yhteydessä ja voimme sopia tapaamisia asuntomyyntiimme. Tässä oli nyt esityksemme osuus ja katsotaan sitten, millaisia kysymyksiä sinne chattiin on tullut. Helena, olisiko meille kysymyksiä? Kaksi kysymystä on tullut tänne. Täällä oli vielä tähän Tenderin puistoon liittyen, eli Samuli voi tämän ottaa. Onko Tenderin puisto siis valmis samaan aikaan, kun Frida valmistuu, eikä esimerkiksi vasta, kun viereiset talot, eli talorivi, ovat valmiina?
Lähtökohtaisesti Tenderin puisto valmistuu Friidan valmistumisen yhteydessä hyvin pitkälti samoihin aikoihin. Sitten kysytään, onko talo RS-kohde? Kyllä on. Muita kysymyksiä ei ole tullut. Jos ei muita kysymyksiä ole, niin tämä oli tässä tämä Fabrikin Friidan webinaari. Ja haluamme toivottaa kaikille kiitos osallistumisesta ja mukavaa iltaa. Kiitos, hei. Moi moi. Moi moi.